Miesten salibandyliigan ottelu SPV TPS päättyi lopulta kotijoukkueen voittoon maaliin 10-6 paikalla. TPS:stä palkittu Lauri Stenfors ja kotijoukkueelta Sami Koski ja molempien joukkueiden päävalmentajat TPS:ltä Jukka Ruotsalainen ja SPV:ltä Tommy Koponen. Otetaan ensin pelaajien kommentteja. Lauri, ensimmäinen erä varmaan oli hyvin sen tyyppistä peliä, mitä halusitte. Pääsitte siinä pallokontrolliinkin välillä ihan hyviä jaksoja. Mitä sitten tapahtui sun mielestä toisessa erässä? No joo, varmaan se oli näin. Nyt koitettiin vähän ehkä kaverilla ollut isot pippalat tuossa viikko kaksi sitten ja koitettiin vähän tulla yllättää ja ehkä siinä vähän onnistuttiinkin, että ihan hyvä eka erä, mutta kyllä se siitä sitten muuttui, jos mennään eteenpäin, niin siellä kaveri vähän otti kiepin lisää ja aika hienoja ja ei niin hienoja maaleja teki, että niin kyllä siinä sitten toisen erään sitten muuttui aika täysin peli, mutta tämmöistä on välillä. Niin, peli meni toisesta erästä lähtien semmoiseksi aika lailla, pelin virtaus vaihteli, tuli molempiin päihin nopeasti tilanteita, vähän sellaista coast to coast peliä, se on varmaan semmoinen asia, mitä te ette välttämättä kuitenkaan olisi halunnut. Vai mitä sä ajattelet pelaajana? Joo, ei todellakaan, ei riitä itsellä eikä meidän jengillä skillsit siihen, että voidaan ainakaan tulla Seinäjoelle ja punaista SPV:tä vastaan lähteä siihen, että kumpi tekee enemmän maaleja. Kyllä se meni väärille raiteille siitä ja pakko vielä sanoa tuohon, että en tiedä mitä oli maalipaikat ja muut, pakko kyllä arvostaa, että miten kaveri laittaa palloa pussiin, että meillä on ollut aika heikkoa ja koitetaan koko ajan parantaa sinne, mutta tässä oli hyvä niin opetus tänään, että millaisista paikoista voidaan tehdä maaleja ja millä tehokkuudella. Että paljon on duunia edessä. Selvä, kiitoksia. Otetaan sitten Samin. Onneksi olkoon tietysti voitosta. Kiitos. No te olitte, tai kerro ensin vähän, miten valmistauduitte tähän otteluun? No joukkueena vähän eri lailla, mitä nyt pitemmän rungon kanssa. Tsemppäreiden jälkeen, että vähän pitempi tauko oli reeneistä ja varmaan sitten sitä kautta vähän niin kuin mieli jo voisi olla sitten valmiimpi tämmöisiin peleihin, että ei tilastoja ole, mutta aika heikkoja ollaan oltu yleensä niin kuin näissä jälkeisissä peleissä, että nyt oli varmaan mieli ehtinyt askarrella ja varmasti ainakin nälkää jäi siitä tsemppäristä, että siellä yksi hyvä peli pelattiin ja sitten pettymys tuli silloin lauantaina, niin kyllä siitä varmaan nälkää jäi tähän. Että se oli niinku semmoinen, mikä ainakin aisti tuossa joukkueesta, että alkuhan meillä ei silti ollut kovin häävi tähän peliin. Että sitten vasta tokasta erästä, niin kuin tuossa oli puhe, niin vähän alkoi kääntyä meidänkin suuntaan. No siinä olisi voinut ehkä ekas erässä TPS tehdä 4-5 maalia useamman kerran siellä Nokikkaan ja Hannulan kanssa. 2-0, ei varmaan kuitenkaan se epäilys millään lailla hiipinyt siinä puseroon ekalla erätauolla. No ei siinä sitä tilannetta mietitty, että Hanneshan tosiaan otti hyviä koppeja siihen, mutta se, että yritettiin vaan saada se oma tekeminen ja oma homma semmoiseen, mitä tuossa nyt on niin kuin reeneissä tuntunut, että sitten kun saadaan se homma pelittää, niin kyllä se niin kuin luotto on siihen, että sit se homma toimiikin. Että onneksi löytynyt siinä, saatiin siihen Kuusilla taisi tehdä tärkeän maalin siihen toka erään alkuun, että sitten päästiin niin kuin peliin kiinni siitä. Selvä, kiitoksia. Onko kysyttävää pelaajille? Päästetään pelaajat loppuverryttelyyn. Kiitoksia. Sitten Jukka Ruotsalainen. Niin, harvoin otteluja ratkotaan salibändissä ekassa erässä, mutta jääkö kaihertamaan? Te olisitte siinä tosiaan voinut tehdä useamman maalin vielä. Se olisi ehkä voinut jollakin lailla peliä muuttaa. No ei sillä tavalla jäänyt kahdeta, että oltiin vähän valmiimpia ehkä pelaajaa. Tietty pelirohkeus oli löytynyt, että torstaina oli tosi vaikea peli kotoa ja tietti, että pelin kuva muuttuu ja semmoinen rohkeus piti olla ja uskaltaa pelata ja uskallettiin kääntää peliä vähän ekaan kerran tällä kaudella, tehtiin muutama maali ja tietyllä tavalla mitään ei sinällään toisen erään muuta kuin rohkeus piti ja olikin, mutta kokenut osasto kaverilta otti nyt aika monta katkoa noihin meidän pelinkääntöihin ja sitä kautta pääsi pelin päälle ja tossahan SPV on Suomen paras varmasti, kun se johtaa peliä, niin ottaa sitä sitten palaa kerrallaan pois, aina kun pääsit vähän takaisin kiinni, niin sieltä pystyy tuolla
yksilöt niin kuin tuomaan tekemään semmoisiin paikkoihin maaleja, että se vähän katkaisee. Että tietyllä tavalla ei sinällään niin kuin jäänyt kaivertaa. Tämä oli eka peli, tällä kaudella uskallettiin pelaa loppuun asti ja jouduttiin vähän siihen SPV-pelin, kun jäätiin perään, mutta ei tällä hetkellä niin kuin sinällään kaivele. Miten sä näit itse sen, kun tokas eräs peli alkoi niin sanotusti elämään paljon enemmän, niin oliko se teidän kannalta huono asia? No se oli sinällään, että mä edelleen sanoisin nopeasti arvioin, että nyt vaan ne meidän käännöt niin sanotusti jäi siihen keskialueelle, että ei siinä niin kuin mitään sen kummempaa tapahtunut. Niin kuin sanoin, niin SPV otti loistavia katkoja niistä, mutta meidän piti yrittää pelata ja olla rohkeita ja uskaltaa mennä niissäkin paikoissa. Nyt tänään se ei vaan niin kuin onnistunut vielä. Mutta runkosarja aika alussa, että tästä on aika hyvä ottaa oppi. En mä näe, että jos me olisi jääty vaan pitää palloa omiin tänään, niin se olisi missään nimessä riittänyt, koska kaveri halusi aktivoida kumminkin peliä tuossa koko ajan. Niin piti uskaltaa ja tänään ei vaan ihan vielä läpivienti riittänyt, ei siinä sen kummempaa. Selvä, kiitoksia. Sitten Tommy, onnittelut sullekin voitosta. Kiitos. Paljon on tässä tullut jo asioita. Varmaan olet tyytyväinen siihen määrätynlaiseen pelilmeen muutokseen toisen erään ja myös tietynlaisiin taktisiin muutoksiin, mitä teitte sitten tokassa erässä, ne toimii. No joo, tuossa todellakin niin kuin pelin lähdön kannalta niin kuin Peltorun Jukki jäi kokonaan kokoonpanosta nyt pois, niin oltiin pakotettu muutoksiin kokoonpanossa ja aika paljon tehtiinkin sitten sillä lailla, että haluttiin myös ne pelille, jotka ei ole koko kaudella oikeastaan pelannut yhtään tuommoisia normivaihtoja tuolla. Eka erässä ehkä toi semmoisen tietynlaisen elementin siihen, että ei ihan ollut sellaista, siis sanotaan, että se iso kuva unohtui, että ehkä viisikot vielä enemmän mietiskeli sitä omaa pelaamistaan ja sitä kaverin liikkumista ja ratkaisuja siellä. Ja Tepsi oli kyllä hyvä eka erässä, mutta oli hyvin odotetunlainen. Että se oikeastaan viesti, minkä vein siinä erätaululla, oli nimenomaan se, että se iso kuva pitää muistaa. Ja sitten selkeämmin roolitettiin sitten tiettyjä juttuja kentällisten kesken. Ja sitten se rupesi sitä kautta aukeamaan ja ehkä silläkin vähän niin kuin pelin kannalta kuvaavaa, että Tepsi teki 2-0 käännöstä. Ja sitten me ruvettiin saamaan niistä sitten maaleja taas toisessa erässä, että se monta kertaa tämä on sillä, että siitä ensimmäisestä käännöstä ei vielä tuukkaan, mutta sitten kun sä saat käännön, niin yleensä siitä sitten jo heilahtaa. Niin kuin todettu, niin on hyvin tyytyväinen tuohon meidän kokeneeseen osastoon, että Koski pelasi ensimmäistä kertaa tällä kaudella tuossa alusta asti tuossa Kosen kanssa ja he vastasivat kyllä hienosti huutoon. Niin ja näytti siltä, että annoit peliaikaa niille kentällisille, mitkä maaleja teki. No joo, kyllä se oli sitten eka erän jälkeen täysin selkeää, että nyt täytyy, se oli yksi keino herätellä joukkuetta, että nyt palkitaan kyllä, kun tekee asioita oikein siellä. Tarviko yhtään ekalla erätaululla herätellä joukkuetta? No kyllä, totta kai siis ne ensinnäkin aika harvoin, niin noin paljon tein muutoksia viisikoihin ekalla erätaululla, että se oli tällä kertaa se tärkeä herättelykeino. Selvä, kiitoksia. Onko kysyttävää lehdistöllä? Ei muuta kuin lehdistöllä, se on päättynyt ja Tepsille turvallista kotimatkaa ja hyvää jatkoa molemmille joukkueille. Kiitos.